Tervetuloa talousviikolle. Tänään talousviikolla kuullaan talouspolitiikan tulevaisuudesta ja puhutaan erityisesti talouskasvusta. Minä olen Pörssisäätiön toimitusjohtaja Sari Lounasmeri ja tämän Pörssisäätiön järjestämän talousviikon kumppaneina toimivat tänä vuonna Nordea ja Suomen tilintarkastajat. Lämmin kiitos heille tapahtuman mahdollistamisesta. Ja kiitos sinulle, että olet mukana tässä webinaarissa. Tässä kuulemme johtavien kansanedustajien näkemyksiä talouspolitiikasta ja erityisesti siis keskitymme talouskasvuun. Suomessa on ollut huolta siitä, mistä talouskasvu saadaan aikaiseksi ja nyt meillä on hyviä talousosaajia, jotka meille tästä aiheesta kertovat. Lähdetään liikkeelle hallituspuolueista. Ihan ensimmäiseksi kokoomuksen kansanedustaja, kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Matias Marttinen. Tervetuloa Matias. Kiitoksia paljon Sari, mukava olla täällä. Lähdetään liikkeelle siitä, että oletko huolissasi Suomen talouden tilanteesta. Onko tässä kyse tämmöisestä suhdannevaihtelusta vai onko kenties jotain pitkäaikaisempia ongelmia? Kyllä olen hyvin huolissani siitä, että missä me Suomessa tällä hetkellä olemme. Sillä kun katsotaan meidän reaalikasvua, niin yli 15 vuoteen taloutemme ei tosiasiassa ole kasvanut ja samaan aikaan uutta velkaa on otettu yli 100 miljardia euroa. Kun katsotaan sitä finanssikriisin jälkeistä aikaa, verrataan vaikka Ruotsiin, jossa kuitenkin finanssikriisin jälkeen Suomi ei oikein noussut jaloilleen enää samaan tapaan. Meillä on jäänyt tekemättä valtavasti meidän taloutta koskevia uudistuksia työmarkkinoille tai laajemmin meidän talouteen. Ja samaan aikaan Ruotsi on ottanut meihin valtavan elintasoloikan ja kyennyt tekemään hyvää politiikkaa, jolla on koukuteltu maahan paljon investointeja ja tuettu korkeaa työllisyyttä ja työntekoa. No mitkä ovat sitten sellaiset keskeiset toimet, kuinka se talouskasvu Suomessakin saataisiin aikaan? Kyllä lähtevät siitä, että meidän talouden rakenteita täytyy uudistaa nyt hyvin määrätietoisesti. Ja tähän työhönhän Petteri Orpon hallitus on täysin sitoutunut. Eli vaikka työmarkkinoiden uudistukset, joita viedään eteenpäin, paikallisen sopimisen lisääminen, työllistämisen kynnyksen madaltaminen, laajemmin normien purku, kaikki sellainen sääntely, joka haittaa työntekoa, yrittäjyyttä, investointien houkuttelua Suomeen, ne täytyy käydä läpi ja pyrkiä purkamaan. Samaan aikaan tehdään sosiaaliturvaan, verotukseen hyvin paljon uudistuksia, joilla pyritään sitten laskemaan myös kynnystä tehdä työtä, mutta samaan aikaan on tärkeää myös kiinnittää huomiota siihen, että miten Suomi voi houkutella merkittäviä investointeja. Ja silloin puhutaan vaikka siitä, että miten meidän luvitus toimii niin nopeasti kuin on vaan mahdollista, jotta nämä teolliset toimijat kykenevät sitten sijoittamaan toimintoa tänne Suomeen. Ja nyt uutena asiana myös hallitus päätti keväällä ottaa käyttöön tällaisen teollisia hankkeita koskevan verokannustimen, joka on itse asiassa tasoltaan hyvinkin mittava, eli puhutaan siitä, että sen verokannustimen avulla yritys voi saada jopa 20% investoinnin arvosta vähennyskelpoiseksi sen jälkeen, kun investointi on valmistunut. Ja samaan aikaan me panostamme myös voimakkaasti tutkimukseen ja innovaatiotoimintaan tämän kauden aikana yli miljardilla eurolla, jotka kuitenkin tukevat sitten myös tuottavuuden kasvua tulevaisuudessa. Eli kyse ei ole siitä, että tehtäisiin yksittäisiä toimenpiteitä, vaan oikeastaan kyse on siitä, että nyt kaiken sen poliittisen päätöksenteon täytyy tukea korkeampaa työllisyyttä, korkeampaa tuottavuutta ja sitä, että Suomen saadaan houkuteltua lisää investointeja. Tässä tuli todella paljon, niin kuin totesit, näitä tärkeitä yksittäisiä toimia ja toisaalta sitten myös tämä suuri kuva, mutta jos kuitenkin täytyisi näistä valita jotenkin sellaiset aivan ensimmäiset 1, 2 tai 3, mistä, eli nyt on jo tehty tiettyjä asioita, mutta mitä nyt seuraavaksi, niin mitä nostaisit tästä tärkeimpänä asiana esiin? No tietysti, kuten sanoin, niin ei, talouskasvun vauhdittaminen ei ole kyse mistään yksittäisestä poliittisesta toimenpiteestä, vaan kyse on siitä, että kaikilla sektoreilla pitää pystyä tekemään paljon toimia, joilla talouskasvun edellytyksiä voidaan Suomessa vahvistaa, mutta kyllä voisin nostaa nyt yhdeksi ehkä keskeisemmäksi asiaksi meidän työmarkkinoiden uudistamiseen. Siinä me olemme jääneet aivan selkeästi jälkeen muita Pohjoismaita, ja nyt oikeastaan Suomessa tehdään niitä uudistuksia, mitä eri muodoissa muissa Pohjoismaissa on tehty
voi sanoa jopa vuosikymmeniä sitten, ja näitä ehdotuksia nyt parhaillaankin eduskunnassa me käsittelemme. No onko sitten jotain sellaista, mitä erityisesti ei pidä tehdä, mikä haittaisi talouskasvua, kenties jotain, jota ennen olemme tehneet, jota nykyään teemme, tai mikä olisi uhkana, että muuten tekisimme? Eli mitä pitäisi jättää tekemättä? No kyllä minusta kaikkein tärkeintä on pitää huolta siitä, että työnteon, omistamisen, yrittäjyyden, pääomien verotusta laajemmin ei kiristetä, vaan pikemminkin, niin kuin tämä hallitus tekee, niin muun muassa työn verotusta kevennetään yli 500 miljoonalla eurolla, ja kun otetaan huomioon vielä sitten työttömyysvakuutusmaksun alennukset, niin se mittakaava kasvaa vielä huomattavasti suuremmaksi. Se on kaikkein tärkein asia, että luodaan veropolitiikkaan ennustettavuutta, ja minusta on hyvin valitettavaa, että vaikka listamattomien yhtiöiden verotuksen ympärillä käydään edelleen aika repivää keskustelua myös eduskunnassa, ja vasemmisto-oppositio on esittänyt sinne tehtäviä voimakkaita veronkiristyksiä, ja en oikein ymmärrä sitä, että millä tapaa näiden meidän perheomisteisten yhtiöiden ja yrittäjien kannustimia kantaa sitä riskiä, yrittäjäriskiä, ja investoida Suomeen lisää se, että jatkuvasti halutaan väläyttää tällaisia rajuja veronkorotuksia listamattomien yhtiöiden verotukseen, ja tietysti kokoomus ei tällaista kannata, ja sitten olemme myös todenneet hallitusohjelmassa, että listamattomien yhtiöiden verotukseen ei tällaisia muutoksia tehdä. No, miten näet omistajien roolin talouskasvun luomisessa, oli ne sitten listamattomien yritysten omistajia tai sitten meitä normaaleja osakesäästäjiä, jotka olemme pörssiyhtiöiden osakkeenomistajia? Minkälainen on omistajien rooli talouskasvun luomisessa? Kyllä se on minusta aivan keskeinen, ja tietysti kun vielä tiedetään se, että vaikka Helsingin pörssissä Suomen valtion omistusrooli on hyvin voimakas, se on myös aivan liian suuri, ja tietysti meidän ongelma on kerta kaikkiaan se, että yksityistä pääomaa on Suomessa liian vähän, ja valtio on ottanut sitten kantaakseen ikään kuin suurempaa roolia kuin mitä se olisi tarpeen edes sitten olla. Ja silloin tullaan siihen, että kaikki keinot, millä voidaan yksityistä omistajuutta ja yksityisten pääomien kasvua Suomessa vahvistaa, niin me haluamme edistää tätä politiikkaa, ja on sitten kyse piensijoittajasta, joka vaikka sitten tekee kuukausisijoituksia vaikka osakesäästötilin kautta, tai on kyse sitten suuremmasta vaikka ankkuriomistajasta, joka haluaa kasvattaa omistuksiaan Helsingin pörssissä, niin me tarvitsemme näitä kaikkia toimijoita. Miettä, kuinka tavallinen suomalainen voi edistää talouskasvua? Aiheesta on ollut nyt huolta, mitä tässä talousviikon seuraaja voi itse asian hyväksi tehdä? Uskon, että kyllä suomalaiset tekevät sen oman osansa, mitä pystyvät, eli tekevät työtä, yrittävät, opiskelevat, osallistuvat suomalaisen yhteiskunnan rakentamiseen, mutta totta kai myös toivon, että mahdollisimman moni suomalainen voisi myös itse piensijoittajana lähteä suoraan omistamaan vaikka listayhtiöiden osakkeita. Ja tässä kokoomuksen hyvin vahvalla vedolla Sipilän hallituksen loppusuoralla 2017-2018, kun valmisteltiin osakesäästötilin käyttöönotto, niin se on yksi hyvä esimerkki siitä, että millä tapaa suomalaiset piensijoittajat ovat päässeet vahvemmin mukaan omistamaan näitä pörssilistattujen yhtiöiden osakkeita, ja olen erityisen iloinen siitä, että millä tapaa erityisesti nuoremmat sukupolvet ovat ottaneet tilin omakseen ja halunneet lähteä mukaan omistamaan. Toivon, että tällainen piensijoittamisen tuki ja sen laajuus kasvaa Suomessa entisestään vielä tulevina vuosina ja vuosikymmeninä. Kiitos haastattelusta kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja, kansanedustaja Matias Marttinen. Kiitoksia paljon. Jatketaan keskustelua talouskasvusta, miten sitä saadaan Suomessa aikaan, mitä pitäisi tehdä. Hallituspuolue perussuomalaisten kansanedustaja, eduskunnan talousvaliokunnan puheenjohtaja Sakari Puisto tulee seuraavaksi haastatteluun. Tervetuloa, Sakari. Kiitoksia. Ensinnäkin, pitäisikö Suomen taloustilanteesta olla huolissaan? Mitä nyt on meneillään?
No kyllä siitä pitää olla huolissaan, siis ihan jos ajattelee julkisen talouden tilannetta, alijäämää ja velkaantumista, niin onhan se varsin mittavaa kyllä, ja toisaalta sitten taas kilpailukykyä, meillä on pitkään, aivan liian pitkään kestänyt siinä, että ei olla saatu tehtyä merkittäviä rakennemurroksia, että kyllä tämä tilanne on oikeastikin ihan vakava, mutta toisaalta mä kyllä uskon näihin tehtäviin toimenpiteisiin ja siihen, että me pystytään tulevaisuudessa menestyä kyllä hyvin. No mitkä sitten on niitä keskeisiä toimia, millä kasvu saadaan aikaan? No siinä on paljonkin tehtävää, että tietysti meidän pitää asemoitua siten, ja mun mielestä me ollaankin ihan hyvin asemoiduttu siten, että tulevaisuudessa meidän osaamiselle on kysyntää, ja me ollaan niin kuin houkutteleva maa, kilpailukykyinen maa, ja me hallitaan ne niin kuin keskeiset esimerkiksi teknologiakysymykset ja pystytään vastaamaan keskeisiin haasteisiin, mitä nyt maailmassa on, ja kyllä mä uskoisin, että varsinkin vähänkin pitemmällä tähtäimellä, niin meillä on oikeinkin hyvät menestyksen edellytykset. Tätä tietysti tämä kysymys palaa pitkälti innovaatiopolitiikkaan siinä, että me pystytään tarjoamaan erilaisia teknologiaratkaisuja. Siinähän meillä on pitkällä tähtäimellä hyvinkin konkreettiset suunnitelmat, siis tutkimuskehitysinnovaatiotoiminnan rahoittamisesta aina sinne 4% suhteessa BKT:hen vuoteen 2030 mennessä, mikä laittaa meidät ihan maailman kärkisijoille, mutta samalla meillä on semmoinen, voi sanoa, että aika opportunistinenkin tapa, että jos me jollekin tietylle asialle on nyt momenttia, niin siihen myös pystytään tässä ja nyt puuttuun. Että tietysti tätä asetelmaa vaikeuttaa se, että nyt on erilainen valtiotukikilpailu ja muu tullut, ja meillä ei ole sellaisia pääomia laittaa liikkeelle kuin missä jossain muualla, siis suoraan houkuttelee esimerkiksi investointeja, mutta kyllä mä uskon siihen, että meillä on innovaatiopuolella niin varsinkin kilpailukykyisiä. Että tietysti sitten vielä on paljon erilaisiakin toimenpiteitä, työllisyystoimia. Meidän pitää nostaa työllisyysastetta merkittävästi tällä hallituskaudella. Viimeisimmän ennusteen mukaan niin me päästäisiin siihen 75% hallituskauden loppupuolella, mutta siitä täytyy vielä päästä tuntuvasti ylöspäin ja sinne pohjoismaiselle tasolle. Niin miten näihin tavoitteisiin, eli onko konkreettisesti jotain lainsäädännöllistä tai verotuksellista tai kenties liittyen valtion roolin omistajana tai rahoittajana, niin mitä näissä kysymyksissä, eli mitkä on ne konkreettiset tämmöiset ensimmäiset toimet, mitä nyt sitten pitäisi tehdä? No oikeastaan koko hallitusohjelma on yhtä kasvupolitiikkaa suoraan sanottuna, että siis tämä TKI, minkä nyt ensimmäisenä mainitsin, niin siitähän on sovittu ja nyt keskustellaan jo siitä, tavallaan siitä niin kuin tutkimus- ja innovaationeuvosta siitä, että miten konkretisoidaan näitä suunnitelmia, mitä me pystytään esimerkiksi tiettyjä niin kuin ekosysteemejä tukeen paremmin, sanotaan nyt näillä uusilla niin kuin läpimurtoalueilla, mikä vielä tarvii tällaista niin kuin tietynlaista niin kuin puskemista ja myös niin kuin valtion tukea, että markkinat ei ole sinänsä niin kuin etabloituneita vielä, mutta sitten kaikki työllisyystoimet, nyt on paikallinen sopiminen esillä eduskunnassa, se on tärkeä uudistus, sitä ei ole saatu tehtyä parinkymmeneen vuoteen kanssa, sitä on odotettu pitkään. Ja sitten myös se, että verotukselliset ratkaisut, vaikka nyt on niinkin vakava julkisen talouden tilanne, niin ei kuitenkaan lähdetä kiristämään sitä, vaan näissä raameissa pitää se mahdollisimman suopeena. Niin, totesit, että verotusta ei pitäisi lähteä kiristämään. Onko sellaisia asioita tämän lisäksi, mitä ei pitäisi tehdä tai mitkä haittaisivat talouskasvua? Onko jotain, mitä pitäisi nyt jättää tekemättä, mitä ei ainakaan saisi ottaa sitten esiin? Mä sanoisin, että oikeastaan aina ja kaikkialla pitäisi olla tosi tarkkana kaiken sääntelyn suhteen, että siinä ei lähdetä tekemään sellaista, mikä vaurioittaa kustannuskilpailukykyä, mikä toisi ylimääräisiä kustannuksia tai sitten hallinnollista taakkaa yrittäjille, elinkeinoelämälle, ja tässä pitää olla tarkkana, että hallituksella on myös tämä normien purkutalkoot siinä ohella, mutta kyllä se, nyt on komissio vaihtunut, mutta jos katsoo vaikka Euroopan unionin puolelle, niin kyllä siellä aina välillä tällaisia varsin riskaapeleja esityksiä näkyy, millä on kustannusvaikutuksia, että näissä varsinkin pitää olla tarkkana.
Onko joku esimerkki, mitä siellä nyt sitten pitäisi erityisesti välttää, mitä Euroopan unionista on ehdotettu tai saattaisi olla tulossa? No onhan niitä aika paljon, että nyt on tietysti komissiolla uusi työohjelma tekeillä, mutta tavattiin esimerkiksi siis Roberta Metsola, Europarlamentin puhemies, ja siellä nostin, siitä on jo hetki aikaa keväällä mä pääsin itsekin tuomaan omia ajatuksia, niin esimerkiksi mä nostin niin kuin matkapakettidirektiiviä ja sitten juomavesidirektiivin sellaisina yksittäisinä direktiivinä, mistä me ollaan oltu Suomessa aika paljonkin huolissaan, ja esimerkiksi se matkapakettidirektiivi, niin se aiheuttaisi matkailualalla tällaisia niin kuin pakettivarauksia tehdessä, niin niillä yrityksillä on aika hankalia ja epäselviä tilanteita. Mutta näitä löytyy siis ihan eri sektoreilla laidasta laitaa, ja toki myös kansallisella puolella meidän pitää olla aika varuilla. Eli periaatteessa näihin innovaatioihin panostetaan ja tuolta vältetään tätä ylimääräistä, erityisesti EU-tasolta tulevaa sääntelyä. Miten näet omistajien roolin talouskasvun luomisessa? Tietysti se on hyvinkin oleellinen, ja Suomessa on se tilanne, että jos ajatellaan esimerkiksi Ruotsiin, niin siellähän on huomattavastikin kehittyneimmät pääomamarkkinat. Siis ihan yksinkertaisesti pääomat on ehtinyt kerääntyä pidemmällä ajalla, ja se on vaikuttanut hyvinkin paljon yritysten ja kotitalouksien ostovoimaa ja omistukseen, ja sitä kautta niin kuin kykyyn ottaa niin kuin sekä henkilökohtaisia riskejä, mutta sitten myös niin kuin rahoitusmarkkinoiden pääomasijoitusmahdollisuuksia. Ja tämä on hyvin, hyvin olennainen, ja yksi asia, mitä meidän pitäisi nimenomaan tehdä, on oikeastaan jatkaa tätä kasvua, mikä meillä tällä sektorilla on, että jos ajattelee kasvuyritysskeneen ja startup-ympäristöä ja riskirahoitusta, niin me ollaan kuitenkin aika paljon tultu eteenpäin viimeisen 15 vuoden aikana. Siis se koko toimintaympäristö oli silloin ihan erilainen kuin nyt, että nyt on paljon sitä dynaamisempaa ja on erilaisia riskirahoittajia siis huomattavasti enemmän, mutta tätä täytyy kehittää ilman muuta siten, että me saadaan tästä nimenomaan niin kuin yksi kilpailuvaltti ja luotua Suomesta oikeastaan kokonaan, niin tällainen niin voi sanoa, että hubi jopa tällä alueella. No miten tavallinen suomalainen voi edistää talouskasvua? No kyllähän siinä tietysti henkilökohtaisilla valinnoilla on aika isokin merkitys, että talousosaaminen nyt tulee väkisinkin mieleen, että ja niin kuin talousosaamisen semmoinen niin kuin jalkauttaminen, että kaikki säästäminen, sijoittaminen, ne on just tapoja kuitenkin luoda niitä omia niin kuin taloudellisia puskureita ja sitten mahdollisesti esimerkiksi auttaa niin kuin oman yrityksen perustamisessa, jos haluaa mennä sillä reitillä tai toteuttaa erilaisia suunnitelmia, mitä on, ja kaikki muutenkin niin kuin oman osaamisen kehittäminen ja koulutus, niin totta kai sillä on niin kuin hyvinkin suuri merkitys. Kiitos haastattelusta, Sakari Puisto. Kiitoksia. Seuraavaksi kuulemme oppositiopuolueiden ehdotuksia, mitä pitäisi tehdä talouskasvun edistämiseksi. Ensimmäisessä vuorossa keskustan puheenjohtaja Antti Kaikkonen. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon. Oletko huolissasi Suomen talouden tilanteesta? No kyllä, olen ihan jonkun verrankin. Me ollaan jo pitkään eletty hyvin vaatimattoman kasvun aikaa. Verrattuna vaikka tuohon naapurimaahan tai moneen muuhun maahan, niin kasvu on ollut heikkoa, tuottavuuden kehitys heikkoa. Tälläkin hetkellä meillä lähinnä kasvussa on konkurssit ja työttömyys. No, verotuskin, mutta se on poliittisista päätöksistä kiinni. Se, mitä tarvittaisiin, olisi nimenomaan kasvu, taloudellinen kasvu ja toimia, joilla sitä voitaisiin vauhdittaa, niin perään kuulutan. Vaikka kuinka leikkaisimme ja kuinka veroja korottaisimme, niin niillä yksin kyllä Suomi ei lähde nousuun. Tarvitaan kasvua. Niin onko kyse tällaisesta suhdannevaihtelusta vai onko meillä jotain tosiaan pidempiaikaisia rakenteellisia ongelmia? Kyllä tässä on varmaan kysymys molemmista. Suhdanne on juuri nyt tietysti hankalahkossa vaiheessa, mutta ei tässä oikein riitä se, että odotellaan, että tulee
parempia suhdanteita. Kyllä tässä myös rakenteellisista ongelmista on kysymys. Hallitus on jonkun verran niihin puuttunut, mutta emme ole ratkaisseet vielä kaikkia kysymyksiä, mitä meillä on. Ja tietysti meillä on asioita, jotka ovat hyvin haastavia, kuten meidän väestörakenne, väestö ikääntyy, syntyvyys on samaan aikaan erittäin alhainen. Sille muuten pitäisi myöskin pyrkiä tekemään jotakin, mutta se ei ole helppo asia ratkaistavaksi, mutta se on niin massiivinen kysymys, että siitäkin pitäisi kyllä puhua ja toimia enemmän, jolla tähän voitaisiin vaikuttaa. Samoin työperäistä maahanmuuttoa tarvitaan, ei sitäkään pitäisi vaikeuttaa. Eli syntyvyys ja työperäinen maahanmuutto, mitä muuten ovat ne toimet, miten talouskasvua saadaan Suomessa aikaan? No, tarvitaan varmaan aika monenlaisia. Ensinnä peräänkuulta semmoista tekemisen että ruvetaan nostamaan tätä maata suosta. Tämä nyt pelkää, että me ollaan semmoisessa kuihtumisen kierteessä, jossa pidetään ikään kuin uutena normaalina, että tässä vaan sitten säästellään ja veroja korotellaan lähivuodetkin. Varmaan niitäkin tiettyä rajaa tarvitaan, mutta nimenomaan kasvua edistäviä toimenpiteitä ja kasvua edistävää henkeä tähän maahan tarvittaisiin. Joitakin aika reippaitakin uudistuksia kannattaisi mielestäni tehdä. Esimerkiksi yritysverotusta kannattaisi mielestämme viedä Viron veromallin suuntaan, joka motivoisi yrityksiä kasvamaan ja investoimaan, jos yritykseen jätetyt voitot olisivat kevyemmin verotettuja kuin sieltä ulos otetut. Muutakin tarvitaan. Meillä on työvoimapulaa tietyillä aloilla tällä hetkellä. Me voitaisiin antaa ihan tuntuva veroporkkana niille eläköityvissä oleville suomalaisille, jotka olisivat valmiita jatkamaan työelämässä vielä jonkun verran pidempään, siis omasta halustaan, ei pakottamalla. Mutta uskon, että sopivalla porkkanalla tähän kyllä päästäisiin ja se myös parantaisi meidän eläkejärjestelmän kestävyyttä. Startup-yhteisölle voisi ajatella TKI, tai startup-yrityksille voisi ajatella TKI-vähennystä. Samoin on pannut merkille, että hallitus valmistelee tämmöistä investointiporkkanaa suurimmille yrityksille. Kysyn, miksi vain suurimmille yrityksille? Meillä olisi merkittävää kasvupotentiaalia PK-sektorilla. Eikö tämmöistä porkkanaa voisi kohdistaa myös sinne? Varmasti muitakin toimenpiteitä tarvitaan ja itse asiassa olemme keskustassa nyt keräämässä ehdotuksia ja järjestämässä lokakuussa tämmöisen kasvun teemapäivän ja tarjoamme näitä ehdotuksia maan hallitukselle ja toivomme, että se edes osaan näistä tarttuisi. Hallituksen puoleltahan tähän meidän vaatimuksiimme kasvusta on reagoitu sillä, että pääministeri Orpo on nimittänyt selvitysmiehen Risto Murron tätä asiaa koordinoimaan ja on kerrottu, että ensi vuoden kehysriihessä sitten näitä asioita linjataan. Mutta hyvä näinkin, mutta jos niitä ensi vuoden kehysriihessä eli huhtikuussa linjataan ja sen jälkeen valmistellaan, niin kyllä se menee vähintään vuoden 26 alkuun ennen kuin mitään uutta saadaan alkuun. Voi mennä vielä sitäkin pidemmälle. Tämä aikataulu on liian hidas ja esitän kyllä, että kiristetään tahtia, kerätään näitä ehdotuksia nyt syksyllä ja päätetään edes osasta niistä jo syksyllä, niin saadaan ensi vuonna uusia toimenpiteitä käyttöön kasvun vauhdittamiseksi. Eli hallituksen toimet periaatteessa ovat hyviä, mutta ne tapahtuvat aivan liian hitaasti. Onko jotain, mitä ei pitäisi tehdä? Onko jotain esimerkiksi hallitusohjelmassa tai muuten meneillään sellaista, mikä haittaa kasvua, mitä pitäisi jättää tekemättä? Niin no, osa hallituksen toimenpiteistä on ollut hyviä ja osa taas ei. Et kyllä tässä hallitus on myös tehnyt ja tekemässä lisää päätöksiä, jotka itse asiassa vievät väärään suuntaan, eli haittaavat kasvua ja pahentavat työttömyyttä. Hallitus ehti jo nostaa yleisen arvonlisäverotuksen 25,5% ja se on itse asiassa Euroopan aivan kärkipäätä. Edellä on enää vain Unkari. Ja aivan tämän tyyppisissä asioissa meidän ei kyllä kannattaisi pyrkiä Euroopan unionin huipputasolle. Ja nyt hallitus ehdottaa jo uusia alvikorotuksia alempiin alvikantoihin 10-14%, eli aika tuntuvaa korotusta. Nämä haittaa hyvin monia yrityksiä ja totta kai kansalaisia myöskin, ja haittaavat kasvua, haittaavat työllisyyden hyvää kehitystä. Eli tämmöiset kasvua haittavat toimenpiteet pitäisi kyllä perua, ainakin uudet sellaiset. Ja otan vielä esille tämän verotuksen kotitalousvähennyksen, johon hallitus niin ikään on tekemässä isoja leikkauksia.
Ja se on kyllä mielestäni erittäin onneton ratkaisu. Sen vielä ehtisi perumaan ja vetoan kyllä, että se vielä peruttaisiin. Kotitalousvähennyksellä on saatu aikaan esimerkiksi kotien pieniä remontteja paljon, siivouspalveluita, hoito- ja hoivapalveluita. Se toimii hyvin. Se on vähentänyt harmaata taloutta. Sillä on saatu paljon työpaikkoja PK-yrityksiin. Jos sitä heikennetään, niin on mielestäni päivän selvää, että kotitaloudet käyttää näitä vähemmän, näitä palveluita, ja työpaikkoja menetetään, ja ne hallituksen haikailemat säästöt jäävät kyllä saamatta. Eli tämmöiset kasvua haittaavat toimenpiteet pitäisi jättää tekemättä. Ja ehkä vielä yhden mainitsen, isot leikkaukset ammatilliseen koulutukseen, niin ei kuulosta myöskään hyvältä. Kyllä se kuitenkin se hyvä osaaminen, johon kuuluu myös hyvä ammattiosaaminen, niin se on aivan keskeistä sille, että Suomi pärjää. No jos nämä veron korotukset jätetään tekemättä, verotusta alennetaan ja toisaalta sitten taas tiettyjä säästötoimia perutaan, niin miten onko valtion taloutta saatava tasapainoon tai miten se sitten tehtäisiin? Voitko lyhyesti vastata? Varmaan on niin, että tämä yleinen alvi on jo korotettu, niin varmaan se täytyy nyt hyväksyä, vaikka se huono päätös olikin. Mutta jättäisin näitä uusia korotuksia tekemättä näihin alempiin kantoihin ja kotitalousvähennyksen leikkauksen tekemättä. Mä en usko, että sillä valtiontalous mitään häviää sillä kotitalousvähennyksen leikkauksen perumisella. Päinvastoin, että siinä on iso riski, että menetään työpaikkoja ja verotuloja. Mutta sen hyväksyn sinänsä, että joitakin hyvin harkittuja verokorotuksia voidaan ajatella ja tiettyjä säästöjä tarvitaan vaikkapa julkishallintoon, koska valtion taloutta täytyy ilman muuta pyrkiä tasapainottamaan myös. Mutta voidaan ajatella joitakin tiettyjä säästöjä. En esimerkiksi ymmärrä, miksi hallitus panostaa yksityisiin kelakorvauksiin tässä tilanteessa. Itse asiassa meillä julkinen terveydenhoito on ongelmissa, ei niinkään yksityinen. No, investointipuolella, sanotaan vaikkapa tämä Turun tunnin juna, niin on sellainen hanke, joka ei ole tällä hetkellä mitenkään kiireinen. Se on ehkä parempien aikojen hanke, mutta jos säästää pitää, niin sen voi aivan hyvin laittaa hyllylle. Tietyt haittaverot on sellaisia, minkä korottamista voitaisiin ajatella, mutta tämmöiset yrittämistä ja työn tekemistä haittaavat verot, niin ne eivät ole hyviä. No minkälainen on omistajien rooli talouskasvun luomisessa? No se on aivan keskeinen, aivan ratkaiseva. Että se, että meillä on varsinkin kotimaista omistajuutta, niin pidän sitä kyllä hyvin tärkeänä. Ja tämän kotimaisen omistajuuden merkityksestä mielestäni liian vähän puhutaan. Se myös tarvitsee omat kannusteensa, että meillä on kotimaisia vastuullisia omistajia, jotka mielellään myöskin aika lailla kotimaahan voisivat investoida. Meidän kannattaa arvostaa kotimaista omistajuutta. Entä kuinka tavallinen suomalainen voisi edistää talouskasvua? No varmaan jo se, että pitää huolta omasta terveydestä ja hyvinvoinnistaan, omasta työkunnosta ja omasta ammattitaidosta, niin se on jo hyvä lähtökohta. Jos siihen päälle pystyy vielä huolehtimaan läheistensä tilanteesta, niin yhä vaan paranee. Totta kai ne valinnat, mitä itse kukin meistä tekee, että kyllä mä kuulun siihen porukkaan, joka ajattelee, että on hyvä suosia suomalaista, suosia kotimaista. Joka tuotteessa nyt ei tietenkään ole mahdollista, ja kansainvälistä kauppaa totta kai tarvitaan myös, mutta kyllä me voidaan silläkin vähän vaikuttaa, että se kasvu voisi tapahtua kotimaassa. Tämmöisistä pienistä valinnoista siinä on kysymys. Yksittäisen ihmisen valinnat eivät tietysti ihan kamalasti ratkaise, mutta että jos monet suomalaiset toimii tähän tapaan, ovat ahkeria, huolehtivat itsestään, tekevät töitä, yrittäjät työllistävät itsensä, ehkä toisiakin, kyllä se tästä lähtee. Ja semmoista tekemisen henkeä kaiken kaikkiaan peräänkuulutan, että pistetään tämän Suomen pyörät pyörimään. Kiitos haastattelusta keskustan puheenjohtaja Antti Kaikkonen. Kiitoksia oikein paljon. Talouskasvua käsittelevä keskustelusarjamme huipentuu viimeiseen haastatteluun, jossa vieraana meillä on sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän puheenjohtaja, kansanedustaja Tytti Tuppurainen. Tervetuloa. Kiitos kovasti kutsusta. Tärkeä keskustelu. Oletko huolissasi Suomen talouden tilanteesta? No, pitää olla kyllä huolissaan. Ei talouden kuva tällä hetkellä ole millään tavalla sen kaltaan, että voisimme olla omahyväisiä
sen enempää hallituksessa kuin oppositiossakaan. Velkaantumisen tahti on huolestuttava. Täytyy muistaa, että nykyinen hallitus, jossa on oikeistopuolueita, aloitti nimenomaan sillä lupauksella, että velkaantuminen saadaan hallintaan, mutta itse asiassa velkaa otetaan ja jopa suuremmassa määrin kuin mitä edellinen hallitus ja etenkin työttömyyden kasvu on tällä kohtaa hyvin huolestuttava, että kun hallitus aloitti viime keväänä, niin sehän peri Marinin hallitukselta itse asiassa ennätyksellisen työllisyyden. Pääsimme tähän tavoitteeseemme 75% työllisyystasosta ja hallitus asetti tavoitteeksi 100 000 uutta työllistä, tälle vuodelle 60 000 uutta työpaikkaa ja tosiasiassa nyt tällä hetkellä ollaan valitettavasti kymmeniä tuhansia työpaikkoja takamatkalla, jopa 40 000 uutta työtöntä. Ja vauhti työttömyyden kasvussa on tällä hetkellä Euroopan nopein. Eli kyllähän tämä on huolestuttava tämä kokonaisuus, mutta meillä ei myöskään mielestäni ole syytä vaipua mihinkään loputtomaan pessimismiin. Sellainen synkkyyden kierre on omiaan vaan ruokkimaan itseään, ja pikemminkin pitäisi pystyä tässäkin hankalassa tilanteessa kaikin keinoin hakemaan niitä keinoja, joilla käännetään tämä tilanne paremmaksi ja Suomi taas kasvu-uralle. Ja siinä sosiaalidemokraattinen eduskuntaryhmä on pyrkinyt tarjoamaan hallitukselle hyviä vaihtoehtoja. No mitä nämä ratkaisut nyt ovat, eli miten talouskasvua saadaan Suomessa aikaan? No ottaisin ensinnäkin kaksi asiaa, mitä olisimme tehneet jo tässä kohtaa toisin kuin istuva hallitus. Ja ensimmäinen niistä liittyy luottamukseen suomalaisessa yhteiskunnassa. Talouskasvukin on lopulta psykologiaa ja kysymys siitä, millä tavalla niin kotitaloudet kuin yrityksetkin luottaa siihen, että toimintoympäristö on vakaa ja uskalletaan investoida ja kuluttaa. Ja tästä voisi sanoa paljonkin, mutta poimin vaan nyt tämän työmarkkinatilanteen. Ja viime keväänähän Suomessa nähtiin poikkeuksellisen vakavia lakkoja, joiden hintalappu nousi varmasti miljarditasolle. Ja nämä olisi voitu välttää paremmalla työmarkkinapolitiikalla luomalla tasapainosta hyvää neuvotteluyhteyttä työnantajien ja työntekijöiden kesken. Mutta hallitus valitsi tällaisen konfrontaation tien ja se tulee kalliiksi. Ja pelkään, että se jatkuu nyt, kun neuvotellaan palkoista tällä käynnistyvällä työmarkkinakierroksella. Hallitus on tuonut eduskuntaan esityksen tästä vientimallista, jota me kutsumme palkkakuoppamalliksi, ja se on omiaan heittää myös synkkiä varjoja nyt työmarkkinoille ja sitä kautta myös tämän talouskasvun tielle. Toinen, missä kohtaa oltaisiin toimittu toisin, liittyy sitten finanssipolitiikkaan ja sen rooliin talouskasvun luomisessa. Rakennusala, joka Suomen kansantaloudessa on poikkeuksellisen merkittävä, sen osuus meidän BKT:stä ja kasvusta on muita maita jossain määrin korkeampi, eli rakennusala voi pahimmillaan vetää Suomea synkkäänkin taloudellisen ahdinkoon, ja sehän me nyt on nähty. Rakentaminen on pudonnut 1940-luvun tasolle, työttömyys on päässyt kasvamaan, ja tässä kohtaa me oltaisiin hallitusta rohkeammin käytetty valtion asuntorahastoa, joka nimenomaan luotu rakennusalan heikkoa suhdannetilannetta varten. Myös käytetty sitä hyväksi, samoin erilaisia veroporkkanoita muun muassa ensiasunnon ostajille. Ei olisi poistettu niitä etuja, mitä hallitus teki. Näillä toimilla olisi kyetty ehkä pitämään rakennusalaa vähän paremmassa vireessä ja sitä kautta ehkäisemään tätä lyhyen aikavälin heikkoa kasvua. Mutta sitten pidemmällä aikavälillä ei ole mitään oikotietä siihen, millä tavalla kasvua saadaan, vaan kyllä se liittyy siihen, millä tavalla meillä on tarjolla pääomaa, millä tavalla meillä on tarjolla työvoimaa. Ja tietysti pääomaa pitää olla tarjolla siinä, yksityiset yritykset on avainasemassa ja finanssimarkkinat, mutta se mitä tulee sitten työvoimaan ja työvoiman tuottavuuteen, tässä taas niin kuin poliittisella päätöksentekijällä on paljonkin tekemistä. Me esimerkiksi haluaisimme edistää Suomessa voimakkaasti työperäistä maahanmuuttoa. Tässähän olemme me sosiaalidemokraatit yhdessä elinkeinoelämän kanssa samalla sivulla. Kauppakamarin kyselyn perusteella myös suomalaiset yritykset haluaisivat edistää työvoimaperäistä maahanmuuttoa, poistaa pullonkauleja siitä, että eri alojen osaajat, ei vain korkeat osaajat, vaan niin kuin kaikkien alojen osaavat voisivat löytää tiensä suomalaisille työmarkkinoille. Se on pidemmällä aikavälillä työvoiman tarjonta on keskeinen tekijä sille, miten talous kasvaa ja kehittyy. Mutta myös se tuottavuus siellä työvoimassa, eli osaaminen. Ja koulutus on tässä avainasemassa. Minusta on väärin, että hallitus on päättänyt lakkauttaa aikuiskoulutustuen, joka on tukenut kokeneempien työntekijöiden osaamisen päivittämistä, tai nyt niin kuin ammatillisen koulutuksen leikkaukset leikkaa sitten nuorempien ja ammattiin opiskelevien mahdollisuuksia saada laadukasta opetusta. Eli tämä vaatisi pitkäjänteistä työtä panosta osaamiseen ja myös TK-toimintaan. Ja yhdyn kyllä niihin näkemyksiin, joita professori Mika Maliranta on esittänyt.
aivan hiljattain siitä, että kun näihin uskalletaan panostaa ensimmäinen vuosikymmen, niin seuraavalla vuosikymmenellä se tuottaa jo hyvää. Ja kun Suomessa aikaisemmin yritykset on panostanut TKI-toimintaan aikaisemmalla vuosikymmenellä, niin meillä voi olla odotettavissa nyt ihan kohtalaisen hyvä kasvu näiden TK-panostusten myötä. No minkälainen sitten on omistajien rooli tässä talouskasvun luomisessa? No omistajia on hyvin monenlaisia. Itse vastasin edellisessä hallituksessa valtion omistajaohjauspolitiikasta ja valtion tehtävähän on ollut pitkäjänteinen omistaja. Sitten taas perheyhtiöiden omistajat ovat myöskin pitkäjänteisiä omistajia, ainakin itse näin sanovat. Ja Suomessahan ollaan tehty kovasti töitä nyt sen puolesta, että myös eräänlainen kansankapitalismi voisi kehittyä, eli tavalliset ja osakesäästäjät olisivat mukana omistamisessa ja sitä kautta yritysten pääomien kartuttamisessa ja niiden takaamisessa. Kyllä omistamisella on merkitystä ja itsekin puhun sen puolesta, että Suomessa pitäisi olla turvallista ja hyvää sijoittaa ja sitä kautta kartuttaa myös omaa omaisuuttaan. Omistajienkin täytyy myös osallistua silloin, kun talouden tasapainottamisesta on kyse ja sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän puolesta voin kyllä yhtyä niihin näkemyksiin, joita muun muassa valtiovarainministeriön asiantuntijat ovat esittäneet, että tämä listaamattomien yhtiöiden osinkoverohuojennus olisi sen kaltainen, jota voitaisiin tarkastella toisaalta sen fiskaalisten tuottojen näkökulmasta, mutta toisaalta myös siitä näkökulmasta, että sillä ei olisi sen kaltaista kasvua hidastavaa vaikutusta kuin monella muulla yritysveromuodolla on. Tässä tarvittaisiin nyt rohkeutta ja myös ehkä eräänlaista solidaarisuutta omistajien näkökulmasta. Taloustasapainotustalkoot ovat vakavat ja tällä hetkellä se meidän näkökulmasta kuormittuu hieman liikaa pieniä keskituloisia ihmisiä, vähävaraisia ihmisiä ja yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuudenkin näkökulmasta myös omistajilla olisi tässä nyt paikka osallistua. No miten tavallinen suomalainen voi edistää talouskasvua? No, tavallinen suomalainen voi edistää talouskasvua luonnollisesti tekemällä oman työnsä hyvin ja minä uskon kyllä suomalaisiin ihmisiin, että me ollaan uutteria ja ahkeria työntekijöitä. Jokainen, jolla on työkykyä ja työhalua, niin pitää olla paikka työmarkkinoilla. Myös osatyökykyisillä pitää olla paikka työmarkkinoilla. Myös ikääntyneitä ihmisiä pitää voida rohkeasti työllistää ja heidän osaamistaan myöskin päivittää. Ja sitä kautta me osallistumme. Työpanos ratkaisee oikotietä. Ei tähän talouskasvu onneen ole, vaan lopultakin se, kuinka paljon meillä on työvoimaa tarjolla, kuinka osaavaa työvoimaa se on, miten paljon innovaatioita hyödynnetään, se ratkaisee talouskasvu. Lämmin kiitos haastattelusta sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Tytti Tuppurainen. Kiitos. Näin olemme kuulleet sekä hallituspuolueiden että johtavien oppositiopuolueiden näkemyksiä talouskasvun edistämiseen. Meillä vieraina olivat kokoomuksen Matias Marttinen, perussuomalaisten Sakari Puisto, keskustan Antti Kaikkonen ja sosiaalidemokraattien Tytti Tuppurainen. Otetaan esiin, mitä teemoja tässä äsken siis käsiteltiin ja hieman analysoidaan näitä vastauksia. Selvästi vaikuttaa siltä, että huoli Suomen talouden tilanteesta on yhteinen ja kaikki olivat sitä mieltä, että kyse on sekä suhdannevaihtelusta että myös pitkäaikaisemmista rakenteellisista ongelmista. Useita ehdotuksia, mitä pitää tehdä, esitettiin ja myös oli haastattavissa tämmöinen tietty kiireellisyys siinä, että toimiin on ryhdyttävä. Katsotaan kohta keskeisiä toimia. Täällä mainittiin, työmarkkinoista puhuttiin melko paljon. Esiin nousivat myös yritykset, niiden omistajat ja rahoittaminen. Ja sen lisäksi esimerkiksi innovaatioista puhuttiin erityisen paljon. Talouskasvua haittavina tekijöinä mainittiin esimerkiksi liiallista verotusta, tiettyjä tehtyjä sääntelymuutoksia. Omistajilla nähtiin selkeä rooli. Osa haastateltavista puhui enemmän suurista omistajista, valtio, suvut, perheet omistajina, mutta myös osakesäästäjät, meidät yksittäiset ihmiset omistajina mainittiin myös. Kuinka tavallinen suomalainen voi edistää talouskasvua? Tässä teemassa esiin nousi esimerkiksi roolimme työntekijöinä, oman työkyvyn ylläpitäminen, toisaalta myös sitten ihmisten rooli kuluttajina, eli tämmöinen kotimaisen kuluttaminen. Ja sen lisäksi sitten myös tietysti rooli sijoittajina, eli omistajina ja kasvurahoittajina. Mutta katsotaan hieman jaottelua tarkemmin, mitä siis hallituspuolueet esittivät, mitä oppositiopuolueet tässä esittivät. Eli kaikki neljä haastateltavaa nostivat esiin työnteon,
mutta hallituspuolueilla selkeästi he olivat tyytyväisiä työn uudistuksiin, esimerkiksi paikallisen sopimisen lisäämiseen ja näihin taisteluihin, mitä olemme työtaisteluita hallituskauden alkupuolella nähneet. He pitivät näitä talouskasvua eteenpäin vieminä. Sen sijaan oppositio oli hieman eri mieltä tästä asiasta. Täällä nähtiin, että työntekijät tarvitaan lisää, tarvitaan syntyvyyttä, maahanmuuttoa, pidempiä työuria, myös pitää eri tavoin tukea työntekijöitä ja työllisiä. Eli tässä hieman erinäköinen ratkaisu siihen ja erilaisia näkemyksiä, mitä tämän osalta pitäisi tehdä. Täällä hallituksen puolella nostettiin esiin erityisesti näitä innovaatiokannusteita, joita hallitus nyt on suunnittelemassa. Ja tässä oppositiopuolella kritisoitiin sitä, että nämä kannustimat on suunnattu lähtökohtaisesti suuremmille yrityksille. Eli periaatteessa oltiin perusperiaatteessa ilmeisesti samaa mieltä, mutta yksityiskohdista sitten kuitenkin eri mieltä. Yrittäjyysomistajuus nousivat esille, ehkä erityisesti vielä vahvemmin tällä hallituksen puolella, mutta kyllä myös ilahduttavasti oppositiopuolueen. Eli voidaan sanoa, että kaikki pitivät tärkeänä yrittäjyyttä, omistajuutta ja ihan myös sitten osakesäästämistä. Ja hallituksen puolella mainittiin koko hallitusohjelma, eli siellä tietysti olivat hitoutuneita näihin ratkaisuihin ja sitä mieltä, että hallitusohjelmasta löytyisi sitten keinoja myös kasvun edistämiseen. Toki hallitus on myös laittanut liikkeelle näitä työryhmiä. Niistä viimeisenä tämä Risto Murron selvitystehtävä löytää näitä kasvun avaimia helmikuun loppuun mennessä maaliskuun kehysriittä varten. Sen sijaan opposition puolella kritisoitiin hieman tiettyjä säästöjä, joita ollaan tehty. Esimerkiksi koulutuksen vähentämiseen liittyen, myös näihin työelämäratkaisuihin liittyen. Ja haluttiin sitten vähemmän tai erilaisia veronkorotuksia, eli esimerkiksi kotitalousvähennyksen supistamista kritisoitiin. Ja toisaalta sitten ehdotettiin siellä tilalle esimerkiksi listamattoman yritysten osinkoverotuksen kiristystä tai sitten yleisiä haittaveroja yleisemmällä tasolla. Mutta yhteistä tässä oli siis huoli tilanteesta ja näkemys siitä, että kyse ei ole pelkästä lyhyestä suhdannevaihtelusta, vaan myös pidempiaikaisista rakenteellisista ratkaisuista, joita tarvitaan. Ja ratkaisuja haluttiin löytää kiireellisesti, että tässähän on tietysti hyvä yhteen tuova voima siinä, että toivomme, että yleensä ottaen puolueet löytäisivät nyt näitä ratkaisuja. Siellä osa puhujista mainitsi näistä, että heillä on meneillään tällaisia selvitystöitä, etsitään ratkaisuja sekä hallituksessa että hallituksen ulkopuolella oppositiossa näihin kasvun kysymyksiin, etsitään konkreettisia toimenpideehdotuksia ja pyritään näiden avulla sitten pääsemään kasvussa eteenpäin. Tällaisia puheenvuoroja meillä tässä tänään. Toivottavasti sait niitä ajatuksia ja toisaalta inspiraatiota. Aika paljon tässä perään kulutettiin myös sitä semmoista tekemisen henkeä. Ei jäädä pelkästään vaan murehtivaan ja passivoitumaan, vaan lähdetään eteenpäin. Olisi sitten työntekijöinä, kuluttajina tai omistajina, niin lähdetään. Tehdään jokainen se oma osamme ja pyritään löytämään näitä ratkaisuja. Eli tästä vaan vauhdilla eteenpäin. Tämä keskustelu päättää myös tämänvuotisen talousviikkosarjan. Houkuttelen teitä katsomaan myös aikaisempien päivien jaksoja. Sieltä löytyy loistavia keskusteluja asuntomarkkinoista, megatrendeistä, sijoitussuunnitelmasta ja myös kestävyysraportoinnista. Monenlaisia taloudesta kiinnostaville sopivia teemoja. Nähdään talousviikon parissa jälleen ensi vuonna ja toivon toki, että nähdään myös muiden pörssisäätiön sisältöjen parissa. Loppuun vielä kiitos kumppaneillemme Nordea ja Suomen tilintarkastajat ja kaikille oikein hyvää loppusyksyä. Kiitos.